käsy sieltä. Nyt näkyy ja kuuluu vissiin taas. Sinne nyt hyyty lautelle oikeesti, joo. Ai vitsi. Ei ku se oli se Twitch-bänni tosta Pixel-peniksestä. Ei ku. Niin hei, mä hyvätin äsken siitä mun saunavertsotin vaikeusta, mutta se taas pätkässä kesken sen kaiken, että siellä niinku sit on oikeesti niinku se potkaisu tietenkin just on pistevälin aikana, mut siellä on niinku lobby erikseen kaljajuojille ja viinajuojille, että no, se on niinku vähän se vaikeusaste, että millä tasolla uskallat mennä juomaan. Totta kai siis nykyteknologian se on mahdotonta, että sä voit juoda vettä, mutta siinä kun teknologia on niin pitkällä, että me voidaan oikeasti niin kuin määritellä, että hei toi jätkä ei ole oikeasti viinaa, niin tehdään se sitten vasta. Koska me tullaan siihen pisteeseen joskus. Mutta ei siitä sen. Oi vitsi. Mut joo, hei, nyt kaikki vissiin näkyy ja kuuluu. Kuuluhan, sanokaa jotain. Oho. Joo, en tiedä mistä toi pätkä johtui, mutta... Ei voi mitään, noit sattuu. Tuttu. Linjalla ollaan taas, hyvä. Juuri näin, hyvä juttu. Uhu. Ja mä itse asiassa teen just parhaillaan, mitä toi Hakkiksen emote tekee. Pyyhin hikeä otsalta. Täällä on jäätävän kuuma. Huh. Pum pum. No niin, nyt sitten maailmanennätys saunomisessa. Sitten ei kun vielä kerran. Sitten se venailu. Tossa hörppy. Ja hörppy myös itse. Saunatimo. Eli saunatimosta tulikin mieleen, että pitäisi Pokemonin jatkaa, kun se tuli se DLC nyt. Mulla oli siinä se Timo-niminen Pokemon. Se kiuas, mikä mä nimesin saunatimon mukaan. Hetken, pistä mä tässä heittelen. Ei kun mä taas olin tonnin jäljessä. Tässä katsoin mun hahmoakin, mutta mä katsoin pelkästään pisteen parhailla. En mitään muuta. niin mä menen sekaisin. Perkele. Melkein voisi ryppää tässä hengiltä ja aloittaa uusiksi. Herättelitkö uudet Pokemon-pelit? Ai niin joo, hei, uudet, niin, tuli vähän uusia. Pokemon-snappi, herra jessas. Yes, vihdoinkin. Ja hei, Pokemon-hammasta harjoituspeli, mä teen siitä full playthrough, come on. Mä haluun catch them all. Mä haluan olla niin kuin Pokemon Smile-mestari. Ja sit, ne ei puhunut mitään Pokemon Sleepistä näin pitkään aikaa, mutta mä haluan olla sit Pokemon Sleep-mestarikin. Mä haluan Pokemon, siis mä odotan, minun tulee Pokemon Cry, niin kuin Smilein kylkeen. Siinä mä oon jo mestari. Se Pokemon Cafe, se oli kivan näköinen, mutta semmonen vähän typerän puzzle-pelin näköinen. Mut siis se artstyle oli siinä upeeta. Mut Pokemon Snappi herreistössä oli upeen näkönä. Mä oon pelannut Pokemon Snappi joskus. Muistaakseni joskus tyyli jossain laivalla joskus pienenä vaan. Niinku, et en oo ikinä tii kunnolla pelannut. Muistaakseni joskus laivalla oli semmonen lastentila, missä oli N64. Muistaakseni semmosessa on pelannut Pokemon Snappi joskus aikoina. Ja itse asiassa... Mä kävin heti sen Pokemon Presentsin jälkeen ostamassa eBaystä itselleni Pokemon Snapien kuin neloselle. Katsotaan sitä sitten joskus. Pitää se kokea nyt ennen, mutta siis itse oli upean näköinen. Ja niin kuin ei mitään järkeä.
niinku siis ihan jos niinku visuaalisesti puhutaan, gameplay se näyttää samalta kuin pakolla näyttää, ei muuta tarvikaan. Siis se on se, miksi mitä muuta näyttääkään. Mutta niinku jengi valittaa, sinne pitäisi olla free roaming ja saisi juosta vapaasti. Ei, semmosia pelejä. Se niin kun olisi ihan eri genren peli, miksi se pitäisi olla semmonen? Niin kun mä ymmärrän, että se, ollut, niin kun, se olisi maailman siistiä, että joo, varmasti sekin, että saisi tutkia vapaa semmoista maailmaa, missä Pokemonit elää, mutta se olisi sitten eri peli. Mutta niin kun visuaalisesti se, jos niin kun katsoo vaan, niin ihan törkeäopan näköinen. Ja siinä mitä muut julkistettiin. Pokemon Smile, hetkinen. Se Pokemon Cafe, Pokemon Snap, sitten hypistin DLCstä, jee. Ei se ole Snap, nimenomaan se olisi ihan eri peli sitten. Ihan eri peli. Ja kun se just se Snap myös suunniteltu semmoinen, että me nähdään nämä Pokemonit heidän luonnollisissa ympäristöissä, mitä ei niinku nähdä sit, niinku edes peleissä, niinku oikein peleissä, niin ei me nähdä sitä oikeastaan ikinä, niin nähdään vaan Pokedex niinku infoissa niistä niinku millaista millaisesti ne elävät niinku luonnossa. Niin Pokemon Snap se niinku ne luo meille sen raiteen mitä pitkin mennään nähään se sitä maailmaa, niin sehän on just se siisti juttu siinä. Julkistiksi mitään muuta. Ei kai. He nöypäs vaan se DLC mikä julkaistiin silloin saman päivänä. Ja sitten ne sanoi, että viikon päästä tulee uusi semmonen direct tai presentsi. Ja mikä on sille vähän outoa, että jos ne antaa semmoisen viikon hypeajan, niin sen on parempi olla jotain hyvää sitten. Niinku voi sille, jos sieltä tulee joku Pokemon Smile 2, tai sitten se Pokemon Cry, mitä mä toivon. Niinku vastapeliksi sille Smilelle. Niin mä oon ihan fine sen kanssa, mutta mä vähän pelkään, että jengi ylihypettää itteensä nyt, että se, ja sit se tulee oikeesti joku Pokemon Smile 2. Snapin paljastuksessa tuli kyllä sellainen hyvä fiilis itsellekin, että viimein sillekin jotain tapahtuu, vaikka eivät kiinnosta itseä. Sillä kuitenkin oma fanikontrollit on kaikki nämä. Niin, siis siitä on 20 vuotta. Se on niinku, se on kuitenkin aika vanha peli. Siis, niinku Pokemon pelisarja itsessään niinku on jo vanha, mutta niinku Pokemon Snap itsessään on 20 vuotta vanha peli. Niin mutta eikö se 99 tullut? Joo. Joo, kyllä. Ja niin kun joka ikinen kerta, kun Pokemon Company sanoi, että nyt me julkistetaan nyt jotain, mistä fanit tykkää varmasti sitten arvoksi aina. Uusi mainline-peli, uusi remake tai Pokemon Snap. Ne on ne kolme arvosta, mitkä on aina, kun kaikki heittää tämän Predictions of Next Pokemon Direct. Niin ne on ne kolme arvosta aina. niin. Ja kukaan ne, siis okei, edelleen mä oon sitä mieltä, että Wii U olisi ollut oikea konsoli Pokemon Snapillä. Se olisi ollut täydellinen konsoli sillä. Se oli niin kuin erittäin ohitettu mahdollisuus. Mutta Pokemon, Labotuki. Nyt tämä meni Pokemon-keskusteluun. Saunataan kohtaa, mutta te tiedätte kyllä, joku heitti Pokemonin esille. Itse asiassa mä tosiaan aloittaisin siitä. Ja termis jatkuu. Syytäkää termistä. niin. Se kun mä aloitan Pokemon-hypötelyynkin, niin se menee aina tähän. Vitsi, siitä tuli mieleen. Pokemon tuli lisää. Nämä uudet Pokemon-animaatiot. Itse asiassa siitä tuli toinenkin Pokemon animaatio mieleen, mutta hei, nyt Pokemon keskustelu. Ja mä jatketaan kohta saunumista, mutta nää Twilight Wings. Ne ensinnäkin. Mä linkitän voitte. Mitä meninkään tekemään niin? Siis kaikki noin Twilight Wings episodit on hyviä, mutta niinku tos toi loppu vaan, toi loppu siinä kun Oleana. Oleana on peleissä erittäin, ei sitten mitään peleissä, se on vaan se assistantti siinä. Mutta se on siisti semmonen slice of life Oleana elämässä. Lopussa kun se alkaa selittää Pokemoneista, sit se on silleen, minä haluan puhua Pokemoneista, niin mä samaistun Oleanaan siinä hetkessä. Mutta sen lisäksi ne oli tehnyt myös jonkun
Poketuunin. Tää oli japanilaisella Kids TV, Pokemon Kids TV YouTube-kanavalla. Ne oli tehty niinku old-time-animaatiotyylin Scrackista ja tosta Mimikistä. Animaatio. Tää oli piru siistin näköinen. Toi. Mä nyt vilautan sen tuon. Pum. Para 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 para. Hetkinen. Teitä ei onnistu näin. No, se ehkä onnistuu jotenkin. No, teekö minä nyt oikein? Kokeilla. Joo. Siis niinku tämmösen niinku tämmösen old time animaatio oli tehnyt. Tää on maailman siisteitä. Siinä on ihan kaikki nää tämmöset alkutunnarit sun muut ja nyt mulla ei äänet ei ole päällä, mutta katsokaa. Suosittelen katsomaan itse. Tää oli maailman siistei. Mä en tee näitä kokonaita tässä näin, mutta ai vitsi. Tää tuli jossain mun YouTube-suosituksessa vastaan. Mä en yhtään tehnyt tämmönen, että minun tää olisi tehty. 5.6. Okei, on tää aika uusi sitten. Niinku. Ai vitsi. Sit se tapaa Mimikyn ja Ai vitsi. No, Mimikki tuu nyt sitten. Ai vitsi, joo, mut toi on piru siisti. Niin, mistä me oltiin juttelemassa? Saunomisesta vai Pokemonista vai? Mihin me jätin? Tuo oli aina klippikanta tai videokanta katsokaa se. Kaikki muut kuvat Twilight Wings. Pokemon Snappi. Oho, kotikuntoinen Commodore-peli. Joo, Kabori, moikka. Kyllä vaan. Tosiaan, remake siitä Homebrew NES-pelistä. Kabori ohjelmat oikealle jäljelle. Me puhuttiin Pokemonista, mutta mä unohdin, missä puhuttiin. Kabori ohjelmat oikealle raiteelle taas. Raiteesta tuli mieleen toi animaatio, se oli tapahtui junassa, ei ku ei vaan. Joo, ei katsi. Saunataanko taas? Mä olin jotain ihan näissä Pokemon Snapissa enemmänkin, mutta mulla katsoi ajatus, kun porttiin muihin Pokemon juttuihin. Te tiettäkää vaan aina, kun puhutaan Pokemonista. Se on joka ikinen kerta. Mä puhun niistä niin paljon, mä unohdan, mistä puhuu oikeesti. Nyt saunata. Mennään saunan tässä välillä, joo. Äijäi. Mä oon unohtanut kaikki pisteräät tässä samalla, kun juteltiin Pokemonista, niin okei, okay, se oli 2900 jotain. Joo, hetken. Joo, kerran vielä aloitus on voinut ottaa hetken. Ei se mitään, mennä silti. Mitä sehän saa kyllä ton juomisenkin aikana pisteä, kun se on vaan ajasta kiinni. Sille kai on väli. Pom, pom, pom. Sitten oli 6300. Mä jostain tuon tässä 5300 kautta on juonut usein. Koska. En mä tiedä miksi. Mutta mä tiedän, että se on 6300 paikkeilla. Kerran vielä. Sitten löyly. Tai siis kaljaa. Okei. Sit oli 9000 rajaa. Kerran vielä. Sit kaljaa. Sitten se oli se 12 tonnia. Se taisi olla aika lailla heti, kun 12 tonnia menee yrittäneesti juoda.
Käydä vielä. Kalja. Täällä vaan saunata. Muro muurovara, joo. Täällä on kuule juhannus saunat lämpimänä. Okei, sit 15 tonnia. Ski, ku, li. Okei, okei, tonni vielä, tonni vielä. Ja kaljaa. Mitäs murvari? Ja mitä kapuorikin? Ja kaikki muukki. Mitä teidän juhannukseen? Keltä en ole vielä kysellyt. Okei, sit oli... mitäs se oli? 18 tonnia. Oliko se kuinka paljon ylittää? Siitä mä en muista. Kyllä ainakin siihen rajalle pääsi. Olisi taisi olla siinä rajalla itse just. Ehkä tässä vielä kerran. Sitten kalja. Ja sitten onko kaljat loppu, että katsotaan kuinka käy. Mökille lähtöä valmistellaan. Oi oi, nice. Otan nyt sit mallei tästä pelistä. Okei, saunamestari. Meidän ennätys on 21 000, niin se on meidän tavoite nyt. Silloin se meni semmottiin mutulla. Nyt me ollaan yritetty optimoida näitä. Oh hei, kyllä se jäi siihen. Onkohan toi se maksimi pisterästä kuitenkin? Se meni ekaan mutulla, mä en voi uskoa, että se voisi se maksimi. Ehkä siinä voi muutama sekunnin odotella tai jotain jossain kautta, en tiedä. Mä en halua uskoa, että mun mutulla pääsisi niihin meidän pisteisiin. Hyvä taas päivittää ruoskaläppärin Windows se viime hetkellä. Kun menee useampi tunti. Ai vitsi, hän just kun haluaisi mökin lähteä, niin se alkaa päivittelemään. Se on kyllä persestä. Ai vitsi. No, sai heitetä vähän lisää löylyä. Oho, mä join vahingossa kali, kun mä rämpäsin nappia. No, nyt ei näkyy täysin pisteen, mutta saavutaan silti. Tää on hyvä tämmönen höpöttelypeli, just se saunakeskustelupeli. Eli voidaan puhua lisää Pokemonista, ei kun. Sen takia kukaan ei halua saunaa mun kaikkea, kun mä alan puhua Pokemonista. Muut puhuu henkeviä elämästä ja mä alan puhua Pokemonista, koska mulla ei ole mitään muuta menoa sun elämässä. Ai ai, ei vaan saunas olla turpa kiinni. Ja juodaan sitä kalja. Ai ai. No, juosta. Juhannus saadaan kondiksessa, mutta entäs juhannus sima? Hehe. Pro sneikkeri. Ei oo kuule mitään uusimmista tiedossa. Sen voi luvata. Pom, pom, pom. Mitäs Snaker? Siinä vielä kerran. Mä näen tässä. Okei. Mä otin kokeillaan nyt siellä. Tosin... Oliko aikaisemmin, en tiedä. Hyvin vähillä unilla liikenteessä, kun on niin kuuma koko ajan, joo. Ymmärrän, joo. Itse mä nukkuisin muuten tuolla pihalla, mutta kun meillä on joku emmetin remppa tuossa, mitä revittää noita seini, tai niinku toi niinku seinät uusiksi tossa noin laitetaan, niin piti tyhjentää teranssi. Mä muuten nukkuisin siinä, oho, nukkuisin mielelläni tossa pihalla riippumatossa, mutta
Kun siinä ei saisi nyt pitää tavaraa oikein vissiin. Ei oikein onnistu sekään. Koska siis, no aamu kun mä heräsin, mulla oli ihan niinku hiestämärkä toi sänky. Siis ei mitään järkeä. Ihan tuhottoman kuuma. Mut tuonne mökilkulle, kaverin mökilku tänään lähden, otan sinne teltan mukaan, nukun siellä. Siellä on mukava oleskella. Okay, kerta vielä, sitten kaljaa. Kyllä mä vähän pahoin pelkään, että 21 tonni on se maksimi. Se on se kuolemisraja ehkä. Niinku vaikka pelaa sitä naulun paremminkin, niin silti se on se raja, että nyt sä kuolet. Tässä nyt kun mietin loogisesti, niin sehän kyllä ihan makes sense. Okei, 20 tonni ja kalja. Hetkinen, 15 tonnia on se raja, joo. Sitten 18 tonni. Skikuli. Ja kaljaa. Ja sivvaa löyly. Eiköhän se jää just tasan siihen. Tuo saunamestari tulee niinku tossa jo, niin jotenkin ajattelee se 21 tonne, että jos se on se maksimiraja, niin siinä olisi joku oma titlensä, mutta ehkä ei. Joo, ei se. Siihen napsahtaa aina. Voi voi. Voi voi. Tässä oli joku riitimi mukana, voisin sen kurkata. Ei täällä ole vaan ohjeet, miten asennetaan se, jos pelaa tuolla tape tai tap danceri, miten siirretään se oikeaan tuonne C64 ja sitten kans tap ja, tai miten nyt tiedoskaan tää tehdään. Viimeisempä. Ei siellä mitään, mutta me ollaan tää peli aika lailla koettu. Kiva simppeli peli. Onko tää? Sopuisa sopuille. Onko täällä muita tämmösiä niinku C64-pelejä? Tai mä aikasin tämän kurkkasin, mutta en niin hirveen tarkkaa.
Niin no, täällä on enemmän tämmösiä niinku... Täällä on niinku Nokia 330 tehty peli. Täällä on Sakarin villapaitapeli tehty laskimelle. Ui vitsi. Kantaa korkkaa tänne. Sopuisa sopuliitsio. Tik 80, ui vitsi. Kattaa kurkkaa tonne. Meitä pelinkin molempiin sekä tonne sopuja sopuliin että tonne aasipeleihin vielä. Koska molemmat mahtavia projekteja, alkuperäinen ja tämä remake ja hänen, en oo vielä pelannut niitä, mutta ne on muikin vaikka tuolla kuin siistä, että just testailla, että mikä kaikki on mahdollista ja mille kaikille tekeekään, niin ihan mahtava. Ihan mahtava, ihan mahtava. Uhu. Se on täkännyt tämän pelin survival-peliksi, voi vitsi. Ei, siis joo. True. Oh, joo, ei katsi. Siinä taisi olla mun juhannustriimi. Ai ai ai. Todennäköisesti ei nyt tuu striimaa tuu tänään ainakaan, eikä varmaan huomennakaan. Ja sunnuntaikin on iso kysymysmerkki. Mutta mulla on alkuviikko on vapaata. Mulla on niinku... Mulla on töitä vasta ensi viikon torstaina, ellei tuu tietenkin jotain puhelinsoittoja, että jaha, tota, nyt on tämmönen tilanne. Ensi viikon alku mulla on vapaata, niin mä kokeilen, että mä kerkeen striimailla. Mä oon viime aikoina striimailla aika vähän, koska ollut vähän kiire. Niin. Jos mä ensi viikolla kerkeisin vähän enemmän pelaajana. Tää oli tämmönen nopea saunasessio. On mun sauna. Katsotaas, hostataan johonkin suuntaan. Tudut. Mihkä sitä menis? Katsotaas tuolta Twitchin puolella. Suunnaplas Xenobladea, mutta mä en halua spoilaa sitä peliä. Mulla on, no siis mulla on alkuperäinen ollut hyllys tyyli julkaistu, josta mä en ole vielä pelannut sitä. Mulla on myös toi remake hyllys nytte. Siitä joku Limit Edisoni, eikä mitä joskus pelaa. Niin ei raski spoilaa siitä hirveästi. Tosi, mä on kyllä semmonen RPG-peli, että mä voin nyt mennä tuohon keskellä seikkailuun, mennä katsomaan, eikä jää mitään mieleen. Ja mennään sinne. Paitsi hetkinen. Oliks toi joku... Mikä toi on? Pup, mainos. Hys. Ai kun jää suunnakipuun taustalla, mennään sinne. Olen kattonut jotain Irl-striimiä oli pyörimässä, mutta... Siiletti mainokset pyöriä, että suhna alkoi heti puu ja mä... Rakastuin tuohon ääneen taustalla, niin mennään sinne. Joo, nyt tämmöinen tästä on loppuhevettely, mutta hei joo, nyt... Moi moi ja hyvää juhannusta. Muistakaa olla järkeviä. Hei hei.